Ja sit mä joudun mennä siitä mun mukavuusalueen ulkopuolelle ja mä oon niin, se on niin mahtava fiilis, kun sä oot niinku suorittanut sen. Niin tavallaan mun mielestä yrittäjyydessä, niinku jos koko ajan tuntuu hyvälle, niin silloin sä et kehity. Ja tässä ehkä samalla lailla kuin yrittäjyydessä, että sä et ole koskaan valmis, vaan aina on jotain lisää opittavaa ja pitää kehittyä ja just jokaisen päivään tulee jotain uutta.